kampiakseni päätypyörä irti. No voi vittu, kampura irti. Joo. Siellä on jakosekalla. Näinhän se on. Sä repii moottoriremontti. Eikä ole eka kerta. Sä silloin meni kerran jo toi. Niin sä läks silloin, kun sä kävit testaa sitä. Joo. Nyt sit vaan taas tulla vähän suurempi tuho. Joo. Vahvempi. Vahvempi osi. Kiilapyöri pitää löytää. Audi vitoskone kelaa. Niin joo. Jee jee. Se oli sit siinä. Sen